Katsotaan jos Kiri haluaa. Uro, ei halua. Nyt haluaa. Kiri varmaan sanoo, eikö se ole hyvä pää? Kiri. Nyt mennään. Seuraavaksi nyt Bonnie. Vaadi, tuleeko seuraavaksi Bonnie? Yksi välissä. Niin, eli seuraavaksi tulee Bonnie. Joo. Ei Stellakaan pidä siitä, kun mä sitä Stella kainalla ja pussa. Mitenkään Bonnie kanssa? Bonnie! Hei! Bonnie, tänne! Hyppää! Mä olisin paljon parempi. Mä saisin ohjaa, mä ohjaisin. Mä voin sanoa, että se on tosi Hyppää! On kyllä oikeeta ohjelmaa. Mä oon ohjelmasta Peltsua ja pitää sanoa, että se oli niin nopea ja mä en tajunnut, että se oli iso koira. Se oli aina 10 metriä ennen mua, mä muistin sanoa. Mä vaan katsoin, kun se oli siellä jossain. Bonnie! Sitten se oli se, että Hyppää! Se ei oikein saa hypää. Nyt sitä ei oikein kiinnosta hyppää. mä huomaan, että se on helpompaa mennä aidan alle. Kyllä se Bonnie on vaan silleen, mitä vaikka se pitää hypätä, että voi mennä alle. Kyllä, ja silloin vielä sopiva korkeus. Niin. Täällä putkeen! Hän pitää selkeästi putkea. Ja sit noista... Sitten korkeus. No voi. Onko se tosta ihme... Pitääkö nyt taas Kiitosta? Ei. Mä en viittaa. Olisiko hauska, jos sellainen summaa ruoan? Ei se mikään huono. Ja hyppää... Noin, hyvä. Hyvä, hienosti meni. Kisojen viihdyttäjäpalkinto. Minä menin esteiden alta. Kiva. Ja syöllä on kanssa. Tää peruttaa. Saatko sä kassu pidettyä? Noin. Olkaa hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Ei ne sulle ole. Anne mulle. Mä annan sinne famoille. En mä nyt saa. Pidät vaan niin. Monta No hieno. Mikä se minun? En mä
Voiko hauska, kun se on paljon. Mä en viitti mennä tonne, kun tuolla on niitä pikkuja. Niin ulo siivaa, niin ei tuu. Nyt se taitaa vetää. Annas mä pidän tuosta. Ei, kyllähän Ai kasveli. joo, jaksaaks Kasper? On niin. On se oli. Kun se oli hauska. Mä oon ponikas. Eli pistetään. Poni. Voitit anna sille yksi hammastikku. Voitit viihdyttäjäpalkinnon. Ai joo, Allulla.